Jippi ADS plus. Enemmän vauhtia, enemmän asennetta. Tervetuloa uuden Overdose-ohjelman pariin. Tässä Arman Messerschmitt VF-109 lentäjä. Mä oon just palannut sotilassairaalasta ja tässä näette mun takana, mitä mulle kävi. Mä olin taistelussa, mulla oli venäläiskoneita vastassa 23 kappaletta. Mä olin yksin siinä. Sain pudotettua 10, kunnes mut pudotettiin. Ja vähän samaan henkistä touhua meillä on tänään Overdoseissa. Eli meillä on IL-2 Sturmovik-peli, jossa saksalaiset ja venäläiset koneet toistensa kimpussa, ilmataistelua, paljon verta. Ihan ensimmäiseksi mulla on ilo ja kunnia esitellä teille 3 jatkosodan lentäjä S:ää. Ja lentäjä S-termihän tulee siitä, tai lentäjä S:ksi pääsee, kun on pudottanut 5 viholliskonetta. Mennään tutustumaan näihin erittäin arvovaltaisiin herroihin. Mulla saattaa ääni pikkusen täristä, mutta se johtuu vaan siitä, että aika harvoin mun TV:n toimittajalla on ilo ja kunnia haastatella näin arvovaltaisia vieraita. Ja pahannäköisiä. Ja pahannäköisiä sällejä. Tässä mulla on vieressäni jatkosodassa ilmeisesti lentäjä S:iä. Miten te sotaan päädyitte tai jouduitte sitten? No koulun penkiltä. Talvisotaa kun alkoi, niin silloin lähdettiin Kauhavalle ja ilmoittauduttiin 6.12.39 ilmavoimien kurssille ja siitä se alkoi. Miten pitkään toi koulutus kesti yhteensä ennen kuin pääsi sitten ekan kertaa ihan niin sanotulle tehtävälle? Se kesti, sanotaan talvisodan ajan. Joo. Et sitten kun jatkosota alkoi, niin oltiin valmiina. Jos minä kerron, mistä minä aloitin, minä menin keväällä. Kesäkuussa 1938 menin Kauhavalle ilmasotakoulun RUK:hun. Se kesti vuoden. Sitten minä menin kadettikouluun, kadettikurssille 23. Ja kun marraskuun viimeinen päivä Helsinkiä pommitettiin, niin silloin oli jo vanhempi kurssi oli siirretty jo rintamajoukkoihin. Ja me nuorempi kurssi rynnättiin ulos sillä. Se oli Munkkiniemessä kadettikoulu siihen aikaan. Meillä oli siellä pikakiväreitä ja muita aseita asemissa. Ja sieltä tuli sitten pommitusporukka tuli Helsingin ylitte suoraan kohti Munkkiniemeä. Ja siinä yksi kone vajosi kaiken aikaa. Ja se tuli aivan kadettikoulua kohti. Ja mehän tietysti ammuttiin sillä kauheasti. Jokainen sanoi saaneensa osumia siihen. Ja katsottiin, että se osuu kadettikoulussa. Vanhassa kadettikoulussa on sellainen tornirakennus. Katsottiin, että se osuu siihen torniin, mutta se putosi siihen. Jysähti siihen meidän urheilukentälle. Ja siihen kaikki tietysti kuoli siihen. Siitä meidän talvisota alkoi. Joo. Pystyykö sitä mitenkään kuvailemaan sanoin sitä olotilaa, kun istuu koneessa ja viholliskoneet tulee vastaan ja tietää, että se on niinku tosi tilanne sitten niinku kyseessä ihan muutaman sekunnin sisällä, niin onko se? Aluksen se oli jännittävää ja tietysti outoa meille kaikille, mutta kaikkeen tottuu, että sitten loppuvaiheessa niin. Tuleeko siitä rutiinia? Tulee enemmän tai vähemmän. On selvää, että se muuttuu vähitellen rutiinia. Niin. Mutta ainahan jokainen ilmataistelu on erilainen. Ei se koskaan siinä mielessä, ei tule koskaan yksitoikkoiseksi. Niinpä. Mikä on ollut teidän vaarallisin tai jännittävin niin kuin tehtävä, että on ollut todella läheltä piti tilanne? Niin. Ainahan sodassa on läheltä piti tilanne. Niinpä. Se on jatkuvaa, mutta ne menee äkkiä ohi. Mulla oli
ryssän Ella Vitonen pääsi yllättäen. Ja mun suojelusenkeli nappasi mua olkapäähän ja kun mä katsoin, niin siellä oli valkoinen iso potkurinnapa 30 metrin päässä. Ja mä olin sitten ajatellut aikaisemmin, että joskus tulee tilanne, jolloin täytyy olla valmis väistämään mahdollisimman nopeasti. Ja mä olin harjoitellut sitä ja samalla kun mä näin sen, niin mä tein väistöliikettä ja samalla se rupesi ampumaan ja valoja meni vaikka kuinka paljon ja ei osunut kuitenkaan. Ja sitten loppujen lopuksi se seurasi mua ja nousi paremmin kuin minä, kun mä piti kaiken aikaa katsoa, että missä se on. Ja sitten se jäi kuitenkin, ei se lähtenyt hyökkäykseen, se oli joku parista metriä mun päällä ja mulla vaan tako mielessä, että hyökkää ja nokka sinne ja ammuin ja se teki väistöliikkeen ja minä pääsin aina oikaiseen ja loppujen lopuksi olin sitten joskus alle 100 metrin päästä ja ammuin, niin se taittui runko kahtia ja ukko hyppäsi sieltä ja niin päin pois. Ja kyllähän se tietysti, jos joutuu yksin kahdenkin viholliskoneen kanssa tappeleen, niin kyllä se aika vaikeita oli. Mutta siihenkin tottu sitten, että tunsin ne vastustajan koneet ja tiesin, mihin ne kykenee. Ja joo. Sen mukaan sitten toimii. Suurin kahina, missä minä olin mukana, niin se oli 48 maaliskuussa. 42 maaliskuussa, se oli 28. päivä, kun kenraali Pajari oli vallottanut Suursaaren. Joo. Ja meiltä lähti 12 konetta suojaamaan hänen loppuparaatiaan, oli voittoparaatia. Siinä oli koko se vallotusjoukko, oli Suursaaren satama-altaan jäällä, joka myöhemmin vasta paljastui, että se oli miinotettu se jäälakeus siinä. Mutta siinä ne seisoi ja Pajari piti puhetta puhujapöntössä ja minusta se oli niin herkullinen tilanne, että mulla oli kamera roikku tuossa, niin minä kookkasin sitä Pajarin ylitte pari kertaa, aukasin vähän kuomua ja otin kuva. Ja heti kun minä vedin ylös siitä, siellä oli kapteeni Nurminen johti 6 konetta korkeammalla ja mulla oli 6 konetta tässä matalammalla. Ja heti kun minä siitä vedin ylös, niin silloin rupesi lennonjohto tuolta Haapasaaresta huutamaan, että etelästä tulee 29 vihollisen hävittäjää kolmena portaana. Ja siitä se kahina sitten alkoi. Ne teki semmoisen espanjalaisen renkaan ja koitti siinä suojata toinen toistaan. Ja Nurmisen porukka oli tuolla ylempänä, niin ne lähti sieltä suoraan nappimaan niitä koneita. Ja se kesti kai 20 minuuttia, kun me ammuttiin 23 konetta alas. Joo. Ryssä aloitti sen suurhyökkäyksen, niin kyllä minä olin kerran paikalla, kun oli 200, yli 200 pommikonetta ja saman verran hävittäjiä. Ja mulla oli sitten siipikone mun siivellä ja mä tulin ajatelleeksi, että kun kaikki Suomen hävittäjät olisi tässä, niin mitä me voitaisiin. Ja mä tulin siihen tulokseen, ei me olisi voitu sitä estää, että niitä tuli ja tuli ja tuli. Että kyllä sitä joskus tunsi itsensä pieneksi, mutta ei se massa loppujen lopuksi kuitenkaan niin mitenkään masentanut eikä muuta. Mutta mä kiitän teitä saapumasta. Tää oli ilo ja kunnia. Mä en enempää teidän aikaa vielä tiedä, että se on. Nyt maistuu kahvia. Niin, mä ajattelin kanssa, että pitäisiköhän meidän juoda kahvia. Tässä oli en vastusta. Vihdoin ja viimein. No. Mutta kiitos teille. Kiitos. Kiitoksia. Joo. No niin, henkeä salpaavia tarinoita ja aika kovia äijiä. Ne on selviytynyt sellaisista tilanteista, mihin tuskin teistä kukaan ei ikinä joutu ja toivottavasti ei joudu. Mutta ihan seuraavaksi me mennään haastattelemaan Finnairin kipparia ja kysytään vähän, millaista lentäminen tänä päivänä on. Sä oot Finnairin kippari ja miten sellaiseksi pääsee? No sinne pääsee, tietysti palava into on yksi on hyvä lähtökohta. Oikeastaan sen kummempaa supermiehiä ei tarvita, tarvitaan maalaisjärjellä olevia naisia ja miehiä.
ja välttämättä edes aikaisempaa ilmailukokemusta se ei ole tänä päivänä tätä pitkäaikailua enää tarpeen, vaan sosiaalisuutta, päätöksentekokykyä, halua tehdä duunia pienessä ohjaamossa ja nopeita ratkaisuja tarvittaessa. Joo. Erittäin hienoa duunia kyllä. Mitäs sitten nykyään, kun on niin paljon näitä lentosimulaattoreita, mitä netissä voi pelata näitä pelejä, on ihan hirveästi. No on ilmeisesti aika todenmukaisia kuitenkin. No, tänä päivänä kyllä joo. Itse en ole aktiiviharrastaja, mutta se mitä aina pääsee kurkkimaan televisiosta tai muuta, niin kyllä lähestytään jo lähestulkoon näitä meidän omia, niin. omia simulaattoreita. Varsinkin nämä viimeisimmät, mitä meillä on nyt tullut, Airbus-simulaattori MD-11 ja nyt Boeing 757, niin se on sen lähemmäksi, että tosilentämistä voi päästä, että se on uskomaton fiilis. Tämä on kuitenkin varmaan aika hyvä juttu siinä mielessä, että jos on joku nuori sälli, joka haluaa lentää, niin se voi jo melkein joku kotona koulun jälkeen treenata sitä ennen kuin se menee ilmailukouluun. No ehdottomasti ainakin hankkii semmoista perustietämystä sen kautta. Totta kai se lentämisen tunto ei välity samalla lailla, vaikka totta kai tietokonepelisuunnittelija tekee varmaan parhaansa siihen, mutta se ei koskaan ole kumminkaan sama. Mutta ennen kaikkea mä lämpimästi suositan, että jos vähänkin on drivea, niin kannattaa aina silloin tällöin käydä vähän pelailemaan. Sä saat sitä perustietoa niin paljon sieltä kumminkin, joka sitten saattaa olla se ratkaiseva tekijä, että sut otetaan kursseille. Joo, että siellä on vähän niin kuin tämmöisiä niin kuin oikeita lentäjiä ja seuraavaksi tutustutaan vähän erilaisia lentäjiä. Ei näitä nyt ihan wannabe-taisteluhävittäjä lentäjiksi, ei kyllä ihan viitti sanoa, koska kyllä nämä on aika taitavia kavereita. Nämä on virtuaalilentäjiä nämä jätkät ja nämä lentelee netissä. Ja niillä on laivueet siellä ja samanlaista taistelua, mutta tietysti vähän turvallisempi versio ja suosittelen tätä myös kaikille muille. Mitä on virtuaalilentäminen? Virtuaalilentäminen on lentosimulaattoreiden lentämistä internetissä. Miten sä innostuit virtuaalilentäjäksi? Mä aloitin C6 Nepalla alku 80-luvulla ja siitä sitten internetin myötä, 90-luvun alussa sitten tuli nämä ensimmäiset online-simut ja siitä sitten saman tien innostuin. 1500 markkaa oli ensimmäinen puhelinlasku ekan kuukauden jälkeen. Faija oli tyytyväinen. Onneksi on vähän halvempaa nykyään. Ei tarvi maksaa enää minuutitaksaa. Sellainen juttu, että mä ymmärsin, että teillä on niinku monilla ihan tämmöinen aito niinku lentäjäharrastus tullut tämän myötä tai sitten toisinpäin. No monilla on. Joo. No, esimerkiksi Cosmo on purjelentäjä ja meidän porukassa on iso kasa moottori ja purjelentäjä. Samoin on entisiä ja nykyisiä ilmavoimia äijä. Ja niin Suomessakin ja tuolla maailmalla. Ja sitten se, mikä tässä jää sanomatta, niin on tämä yhteisö sinänsä, mikä Joo. näissä kuvioissa pyörii, niin sehän on ihan maailmanlaajuinen. Joo. Sama homma, että mihin päin maailmaa menee. Mä voin lähteä Jenkkeihin, Englantiin, Australiaan, pistän soiton tai mailin tai illalla tuolla taivaalla, sanon kaverilta, että mä oon tulossa kylään. Sopisiko, että käydään yhdessä vaikka paikallisilmailumuseossa ja lähdetään Kaljalle sen jälkeen ja homma toimii aina. Ja siinä saa aika jännä kuvio, että se on tämä virtuaalipilottiyhteisö on tämmöinen maailmanlaajuinen porukka, että se ei ole pelkästään suomalainen homma. No niin, eiköhän siinä ole riittävästi haastatteluja. Meillä on nyt kaikenlaisia lentäjiä siellä ja nyt mainoskatkolla, mutta pysykää mukana. Mainoskatkon jälkeen paljon pudotuksia, paljon verta, paljon taistelua ja paljon ammuntaa. Enemmän vauhtia, enemmän asennetta. Austin Powers ja Kultamuna, nyt ensi illassa kautta maan. Käy kyttäämässä ja lue lisää elokuvalehdestä. Maistuu, maistuu, Ja tällaiset tällä kertaa. Olisiko se mannesta joku näistä neitosista, kuka sen vei? Ei, tänä. En mä tiedä. Sehän saattoi olla ihan kuka tahansa. Sehän oli kaikki tollasia älyttömiä kaunottaria. Otan osaa. Et ole ensimmäinen tänä kesänä. Keskiyön Summer Club. Bailut, jossa kuka tahansa voi viedä sydämesi. Enemmän vauhtia, enemmän asennetta.
takaisin. Ihan seuraavaksi me mennään tonne monitorin luo ja näytetään teille, mistä on oikein kysymys, mikä peli, mikä maa, mikä valuutta, mitä pitää tehdä, mitä ei tule tehdä. Käydään katsomassa. IL-2 Turmoviikon toisen maailmansotaan sijoittuva realistinen lentosotasimulaatio. Yksin pelissä edetään sotaa läpi useiden tehtävien, joko Neuvostoliiton tai Saksan joukoissa. Tehtävät seuraavat löyhästi historian kirjoja, mutta voivat myös muuttua pelaajan tekemien valintojen mukaan. Ilmojen herraksi pääseminen vaatii useamman tovin harjoittelua, sillä lentäminen tarkasti mallinnetulla lentokoneella on aloittelijalle vaikeaa. Äärimmäisen pitkälle viety realismi näkyy tarkasti mallinnetuissa osumakohdissa sekä lentokoneiden fysiikan mallinnuksessa. Muutama ammussarja siiven juureen saattaa irrottaa koko siiven, toisaalta liian terävät ohjausliikkeet saattavat päättää lennon syöksykierteeseen. Mainittakoon vielä tämän vuoden puolella ilmestyvä lisälevy Forgotten Battles, joka sisältää muun muassa taisteluita Suomen ilmaherruudesta. IL-2 Turmoviik sisältää myös hyvin tehdyn verkkopelimahdollisuuden. Laaja verkkoyhteisö virtuaalilennostojen muodossa internetissä tarjoaa oivallista peliseuraa ihmisvastustajia etsiville. Monin pelimuodossa on tarjolla perinteinen dogfight, eli ilmataistelupelimuoto tai tehtäväpohjainen tiimipelimuoto. Tänään Overdosessa lentää virtuaalilentäjät ry Dosen joukkuetta vastaan. Vastakkain ovat siis Dosen ja virtuaalilentäjät ry:n neljähenkiset joukkueet. Ilmaherruudesta tullaan taistelemaan perinteisessä ilmataistelumuodossa, jossa joukkueet ottavat mittaa toisistaan suomalaisten ja venäläisten puolilla. Joukkueet aloittavat lentokentiltä kilometrien päästä toisistaan ja joutuvat ilmaan noustuaan hetken etsimään vihollista. Venäläisillä on käytössään LAGG, kaksi hävittäjät ja suomalaisilla ominaisuuksiltaan venäläisiä koneita paremmat saksalaiset Messerschmitt 109 hävittäjät. Kumpikin joukkue tulee lentämään kaksi kertaa venäläisten ja kaksi kertaa suomalaisten riveissä. Ensimmäisessä erässä Suomen puolella lentää virtuaalilentäjien joukkoja. Taistelu on valmis alkamaan, miehet koneisiin ja parhaat lentäjät voittakoon. Onko teillä mitään niinku taktista palaveria pidetty, että miten te niinku etenette tässä tehtävässä, vai voitko sanoa sitä, kun tämä kaveri on tässä vieressä? Onhan meillä totta kai aivan loistava strategia, mutta sitä katsotaan sitten paikan päällä, koska sehän musertuu kappaleksi heti, kun ensimmäinen lagginek. Mitäs, onko teillä joku hyvä strategia, oletko varma tästä niinku murskaavasta voitosta? Mitä? Meillä on ihan saletta, ammutaan kaikki alas. Ensimmäisen erän ensimmäinen peli alkaa ja suomalaisten sinisissä väreissä lentävät virtuaalilentäjät lähtevät liikkeelle kotikentältään. Samaan aikaan myös Dosen laivu nousee omalta kentältään Venäjän punaisissa väreissä. Kaikki pelaajat ovat nyt ilmassa ja suuntaavat kohti taistelualuetta. Kartalta näkee, kuinka punainen ja sininen joukkue lähestyvät toisiaan. Virtuaalilentäjät ja Dose kohtaavat toistensa pilvien keskellä ja ensimmäiset laukaukset ammutaan. Kummankin joukkojen lentäjät kaartelevat ja kiertelevät ilmassa vimmatusti ja yrittävät päästä viholliskoneiden taakse ampuma-asemiin. Lopulta ilmataistelu alkaa todenteolla. Dosen kamo joutuu ensimmäisenä tulilinjalle ja hänen LAGG-koneensa putoaa savupatsaan saattelemana maahan. Dosen laivueen johtaja Kruik pääsee virtuaalilentäjien johtajan Grendelin hännille ja alkaa tulittamaan vimmatusti. Grendel yrittää karistaa Kruikin perästä, mutta turhaan. Lopulta Kruik räjäyttää Grendelin Messerschmittin taivaan tuuliin. Toinen virtuaalilentäjän jäsen saapuu liian myöhään apuun, mutta yrittää vielä rankaista Kruikia joukkotoveriensa pudotuksesta siinä onnistumatta. Kruik jatkaa taistelua ja pääsee Kossun koneen perään. Kossu kuitenkin onnistuu karistamaan Dosen taistelijan perästään tiukalla manoivereilla. Dosen Lart ajaa takaa virtuaalilentäjien Kossua, mutta hänen peräänsä ilmestyy toinen virtuaalilentäjä. Lart kuitenkin onnistuu räjättämään Kossun kappaleeksi ja pakenee paikalta.
Kossu onnistuu pelastautumaan laskuvarjolla ja leijuu hiljalleen maata kohti. Jäljellä on enää yksi virtuaalilentäjien soturi, Cosmo, jonka tilanne näyttää epätoivoiselta. Cosmo pääsee teknisesti ylivoimaisella Messerschmittillään Dosen Luppiksen hännille ja alkaa raivoisen tulituksen. Luppiksen tilanne näyttää toivottomalta, sillä hän ei saa millään karistettua Cosmoa kannoiltaan. Molemmat lentäjät katoavat pilven sisälle ja Cosmo kadottaa Luppiksen hetkeksi näkyvistään. Tullessaan esim. Pilvestä hän törmää suoraan Luppiksen koneeseen. Luppiksen kone selviää haavereista ilman suurempia vahinkoja, mutta osa siivestä menettänyt Cosmo syöksyy avuttomana maata kohti. Ensimmäinen peli päättyy Dosen voittoon 4-1. Ensimmäisen erän toinen peli alkaa venäläisten riveissä lentävän Dosen kannalta ikävissä merkeissä, kun Luppis tekee virheen kentältä noustessaan ja törmää maahan. Suomalaisväreissä lentävillä virtuaalilentäjillä on siis heti alusta alkaen ylivoimataistelussa koneiden tason lisäksi myös lukumäärässä. Molemmat joukkueet saapuvat taistelualueelle ja pelaajat hakevat jälleen sopivia hyökkäysasemia. Ensimmäinen uhri syntyy, kun virtuaalilentäjän Cosmo ampuu Dosen Lartin alas taivaalta. Lartin kone syöksyy komeana tulipatsaana maata kohti. Virtuaalilentäjän Kossu saa yhden Dosen miehistä sihteihinsä ja hiilostaa tätä olan takaa. Doselainen onnistuu kuitenkin pakenemaan varustajansa näppärällä väistöliikkeellä. Pian kuitenkin toinen Doselainen, eli Kaitsu, tippuu maahan Lartin ampumana. Virtuaalilentäjän Kossu on sillä väli joutunut Dosen Kruikin taka-ajamaksi. Kossu väistelee parhaansa mukaan, mutta ei saa Kruikia perästään. Joukkueen johtaja Grendel kuitenkin saapuu apuun ja räjyttää Kruikin palasiksi. Kaikki doselaiset ovat tippuneet ja toinen peli päättyy virtuaalilentäjän tappioittomaan voittoon. 0-4. Ensimmäisen erän jälkeen virtuaalilentäjät johtavat yhdellä pudotuksella pelin ollessa numeroissa 4-5. Joukkueet vaihtavat puolia toisen erään ja Dose pääsee lentämään paremmilla koneilla suomalaisten riveissä. Onko sulla vihollinen näkyvissä? No ei ole näkyvissä, se tässä onkin ongelma. Näkyykö viholliskoneita? Näkyy, kyllä. Tässä mäkin olen välillä ihan pihalla kuin lumijukko tässä. Täällä jengi menee hyvin, kun kukaan ei löydä vihollista täällä. Tarvisin tässä opaskoiran tällä hetkellä, mä luulen. Mikä tilanne? Ihan jees, noilta yksi törmäs maahan, nyt on niinku 3-4. Me ollaan niinku niitä korkeammalla, että meillä on ylilyöntiasema ja me ammutaan ne kaikki alas. Niin olisiko se opaskoira nyt ollut sit paikalla? Ei, tässä tällä hetkellä riittää hyvin pieni ruumisarkku. No niin, ja yksinäinen team leader siinä. Hyvä yritys tossa lopussa, mutta jokin meni pieleen. Joo, meni heti alusta, kun meillä oli yksi tumpella, kuka ei saanut konettaa ylös. Eli tossa se kaveri, joka mokaa. Mennään. Tiedätkö sä, että tää on niinku tiimipeli kuitenkin silleen, että sä et voi niinku tolleen lähteä ihan niinku sooloilemaan tuolla. Sä et oo mikään, tiedät sä et oo Maverick. Myönnetään. Pitää välttää tommoista fancy flying shittia, mitä Maverick tekee ja lentää niinku kunnolla. Toisen erän ensimmäinen peli alkaa. Dose lentää suomalaisten väreissä, kun taas virtuaalilentäjät taistelevat venäläisinä. Tällä kertaa onni ei ole virtuaalilentäjän puolella, sillä heidän johtajansa Grendel tippuu maahan jo ennen taistelun alkua. Molemmat joukkueet saapuvat jälleen taistelualueelle ja sota voi alkaa. Dosen Kruik joutuu uhkaavaan tilanteeseen, kun hänen koneensa sakkaa alkaa putoamaan hallitsemattomasti alaspäin. Kruik saa kuitenkin koneensa hallintaan ja jatkaa taistelua. Kameran ulkopuolella onni tuntuu siirtyvän takaisin virtuaalilenteille, sillä Dosen Kaitsu ja Kruik törmäävät ilmassa toisiinsa ja kummankin kone putoaa. Taivas on laaja, mutta silti ahdas.
kuuman tulitaistelun jälkeen taivaalla on vain kaksi pelaajaa. Dosen Luppis ja virtuaalilentäjän Kamo. Luppis saa Kamon hännille, joka alkaa tulittamaan kiivaasti. Luppis lähtee paniikissa nousemaan ja yrittää paeta. Kone kuitenkin lentää liian jyrkässä kulmassa ylöspäin ja alkaa sakkaamaan. Hallitsemattomasti pyörivä kone putoaa ilman halki maahan ja tuhoutuu. Kolmas peli päättyy virtuaalilentäjien voittoon 3-4. Neljäs ja viimeinen peli alkaa. Virtuaalilentäjän peli alkaa jälleen ikävästi, kun lennonjohtaja Grendel törmää maahan heti nousun yhteydessä. Dosella on ottelussa siis yhden koneen ylivoima. Suomen sinisissä väreissä pelaava Dose ja Venäjän punaisissa väreissä lentävät virtuaalilentäjät saapuvat taistelupaikalle ja sota voi alkaa. Virtuaalilentäjän Kossu tekee epäonnistuneen väistöliikkeen liian matalalla ja törmää maahan. Samaan aikaan ylempänä tulitaistelu kiihtyy. Virtuaalilentäjän Kamo ampuu äkäisen sarjan kohti Dosen Luppista ja tämän kone putoaa komeassa kaaressa maahan. Virtuaalilentäjän Kosmo puolestaan saa Dosen Lartin tähtäimeensä ja avaa tulen konekiväärellään. Lartin koneen siipi irtoaa ja hän putoaa maahan. Dosen Kruik ampuu kohti virtuaalilentäjän Kamoa. Tämän siipi varjoituu niin pahasti, että hän menettää koneensa hallinnan. Kamo lentää kaaressa maahan ja räjähtää. Neljäs peli päättyy Dosen voittoon. 4-1. Toinen erä päättyy ja neljän pelin jälkeen pudotukset ovat 11-10 Dosen hyväksi. Dose voittaa siis koko pelin yhdellä pudotuksella. Rauha pudonneiden lentäjien muistolle. No niin, tämä verinen taistelu on vihdoin ohi ja minulla on tässä valitettavasti hävinneiden joukkojen virtuaalilentäjät. Mitäs tässä nyt kävi näin? Teillä oli aika tiukka matsi, noin voitti niinku yhdellä tässä lopuksi, niin mitä tässä kävi? No eihän siinä kai käynyt mitään muuta kuin minä mälläsin kaksi kertaa, niin siinähän se kyllä ei muuten olisi voitettu. Mitäs muitten fiilikset? Mitäs tossa? Mielenkiintoista sinänsä. Pääsi ensimmäistä kertaa lentää slobovehkeillä. Varsinainen amme. Siinä ei ollut, en mä löytänyt sitä kompassia, mä en löytänyt siitä kuulaa. Siellä oli hirveän kiva ajaa, kun se ei liikkunut mihinkään, mutta kyllä sillä pystyi vähän aikaa pyöriin. Hyvillä mieli. Tästä jatketaan. Eli meidän voittajien joukko on tässä, Dosen tiimi. Dosen tiimi voittaa yllättävän usein näissä jutuissa. Tämä pistää epäilemään, että onko tämä jotenkin maksettu tai että ei tämä ole. Mutta tätä, Luppis. Miten tämä meni? On heikoin linkki, tiedetään. Tämä ei ollut ihan mun laji, mutta... Versu on kuitenkin tässäkin pelissä herkkä ja kaunis lennettävä ja sillä tuntuu hemmetin hyvälle tappaa. No niin, tämä oli tämänkertainen Overdose. Toivottavasti viihdyitte. Aika paljon tässä räiskittiin. Jos teillä löytää palautteita, niin te voitte lähettää ne alla olevaan osoitteeseen. Ja muistakaa, että tämä IL2 Turmavikin lisälevy Forgotten Battles ilmestyy marraskuussa. Eli tässä on Suomen ilmataistelut sitten mukana. Ja seuraavasta jaksosta sen verran, että no, mä en sitten mitään sen enempää paljasta muuta kuin, että se tulee olemaan aivan ihan täysin erilainen kuin mitä te olette tähän asti nähnyt. Nähdään silloin. Moi. ADS-otus. Enemmän vauhtia, enemmän asennetta.